Ei varmaan ole vaikea arvata, että mistä tänään puhutaan, eli tekoälystä ja muun muassa DeepSeekistä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Tuossa Nvidia teki pikku kyykyn, että Kiinasta tuli uutta maailmaa mullistavaa tekoälyä kaikkien saataville ja nyt sitten Nvidian markkina-arvo tippui sen noin 500 miljardia, mikä sitten taas suhteutettuna on noin 2 Helsingin pörssiä, että toi oli tommonen snadi kyykky niin sanotusti. Historian suurin markkina-arvon menetys yhdessä päivässä ja laitetaan vielä pikkasen paremmaksi, eli 610 miljardia. Ja tuossa tosiaan, jos katsoo tuota listaa, niin top 10 löytyy nyt 8 kappaletta Nvidian laskupäiviä. Eli siinä nähdään, että kuinka volatiili toi osake on ollut. Siellä on pelkästään Meta ja Amazon pääsee vuodelta 2022 yhtä isoihin kyykkyihin päiväkohtaisessa markkina-arvon menetyksessä. Aikamoista meininkiä oli pörssissä eilen, eikä mene graafeille katsomaan, että mitä on tapahtunut. Eli Nvidia päiväkynttilöillä ja täälläkin visuaalisesti näkee, että kyllä tuossa niinku aikamoinen rotko tuli vastaan, että sieltä tultiin 17% alas ja pitkästä aikaa tultiin taas koskea 200 liukuvaa keskiarvoa, että ilmeisesti ei ole pari vuoteen siellä käyty. Ja yleensä ne on ihan hyviä pomppupaikkoja ainakin lyhyellä aikavälillä. Tänään me nähdään tuossa keltaisen viivan kautta, että plus 5% pre-marketissa ollaan menossa ylöspäin tänään. Eli ehkä jonkunlaista pomppua saadaan tuosta 200 liukuvalta, mutta tässä on kyllä niin kuin tummia pilviä kerääntynyt Nvidian ympärille jo jonkun aikaa. Mehän tehtiin Nvidiasta vähän aikaa sitten jakso, missä ehkä se suurin viesti oli se, että siinä on enemmän tällä hetkellä riskejä kuin niitä mahdollisuuksia, ja nyt tässä on yksi riski, joka selkeästi realisoitu. Puhutaan vähän myöhemmin lisää tuosta Nvidiasta, ja katsotaan vähän ekana, että mitä täällä on tapahtunut markkinalla. Oikeastaan kaikki tämmöinen niin kuin tekoälyliitännäinen, oli sitten niin kuin datakeskusten rakentajia tai siihen energiainfrastruktuuriin liittyviä yhtiöitä, tai jotain tiettyä hardwarea tai palvelua näihin tarjoavia yhtiöitä, niin niistä nähtiin tämmöisiä jopa 30% tiputuksia. Sama juttu täällä energiapuolen yhtiöissä, jotka on kovasti noussut nyt sen takia, koska ollaan ajateltu, että energiaa tarvitaan niin valtavia määriä lisää. Esimerkiksi Constellation Energy, -20%. Valtavia liikkeitä näihin yhtiöihin, mutta tässäkin näkee sen, että oikeastaan tämä Constellationkaan ei palannut kuin tuonne muutamia viikkoja edeltävälle tasolle, että vaikka prosentuaaliset luvut on valtavia yhden päivän osalta, niin kuitenkaan isossa kuvassa nämä ei sitten välttämättä ole niin isoja tiputuksia kuitenkaan, mutta merkittävä niin kuin uusi narratiivi tuolla markkinalla, mitä tänään myöhemmin, että mitä se tarkoittaa. Katsotaan vielä indeksit tässä ekana sitä ennen. Ehkä aloitetaan Nasdaqista poikkeuksellisesti, koska siellä se tiputus oli kaikista vahvinta. Siellä nuo teknologiayhtiöt on isoimmalla painolla. Eli täällä me nähtiin pahimmillaan futuurit kävi siinä Euroopan session aikana -5%, ja aika hyvin tonne kohti iltaa kuitenkin elvyttiin, eli vaan ehkä noin puoleen jäi toi lasku sitten tuossa päivän aikana vähän alle 3%. Ja nyt niin kuin näyttää siltä, että elvytään jo. Aika pitkä häntäkin jäi tonne kynttilän alapuolelle, eli periaatteessa tämä ei näytä niin kuin koko markkinan osalta välttämättä niin negatiiviselta tällä hetkellä, ja kun mennään näihin muihin indekseihin, niin siellä nämä tiputukset oli vielä paljon niin kuin miedompia. SP500 ei tippunut lainkaan niin paljon. Tämäkin on vielä molempien liukuvien keskiarvoja yläpuolella täällä. Ja itse asiassa Dow Jones-indeksi oli eilen jopa plussalla. Eli sielläkin tiputtiin ekana, mutta se päätti päivän korkeammalle taas kuin perjantaina. Tämä tiputus ei selkeästi ollut niin laaja, vaan tämä ennemminkin kohdistui näihin tiettyihin yhtiöihin tai tiettyihin sektoreihin, ja se niin kuin näkyy tuolla indeksitasolla tarkasteltuna aika hyvin. Ja nyt nämä 3 jenkki-indeksiä, mitä tässä katsottiin, niin näissä kun on noin pitkät ostopaineista kertovat kynttilät tullut just tuolle rajulle droppipäivälle, niin markkina selkeästi vähän niin kuin säikähti ja ihmetteli, että okei, että mikä tämä DeepSeek nyt oikein on, ja sen jälkeen sitten kun ollaan vähän aikaa pureskeltu asiaa, niin sitten isossa kuvassa tämä ei sitten ollutkaan ihan niin iso juttu. Että totta kai nämä kaikki niin kuin tekoälyyn liittyvät ja liitännäiset firmat, niin nehän otti kovaa hittiä, mutta sitten just esimerkiksi vaikka Dow Jonesikin, niin jos tässä olisi oikeasti jotain tosi isoa ja pahaa tulossa, niin en usko, että oltaisiin päätetty plussan puolelle ainakaan sen päivän aikana.
Joo, ja loppupeleissä, jos mietitään yhtään pidempää aikaväliä, niin nuo eiliset uutiset saattaa olla jopa nettopositiivisia koko markkinan kannalta ja nimenomaan sen koko tekoälykehityksen kannalta. Eli se osuu niihin tiettyihin yhtiöihin, jotka on tarjonnut kalliilla, kovalla katteella tiettyjä palveluita, joita ei välttämättä tarvitakaan ihan niin paljon kuin aikaisemmin ajateltiin, mutta periaatteessa se vaan niin kuin mahdollistaa ja nopeuttaa sitä tekoälyn kehitystä ja sitä käyttöönottoa ja niitä sovelluksia, kun ne jossain vaiheessa isommassa mittakaavassa alkaa tulemaan, niin se tekee niistä joko halvempia tai sitten parempi katteisia niille yhtiöille, jotka niitä pyörittää, koska käytännössä mitä eilen ikään kuin opittiin tai viikonloppun aikana opittiin oli se, että tekoälyn käyttö ei maksakaan niin paljon kuin vielä viikko sitten ajateltiin. No Nvidia kuotti paljon turpaa nyt tässä ja niin kuin tiedetään, niin nämä Mac 7-firmat, niin ne on kaikki aika tekkipainotteisia, niin ainakin näin netissä semmoisen meemin, että ilmeisesti se Applen tekoäly ei ole mistään kotoisin, kun se ei ottanut niin kovaa turpaa sinä päivänä, niin mitäs nämä Mac 7-firmat selvisi tuosta päivästä? Tosiaan Apple oli ainoa selvä nousija näistä yhtiöistä. Ehkä niin kuin jos kurssi käydäänkin katsoa, niin nähdään, että siinä on oikeastaan monen viikon lasku jo taustalla. Se tietysti vähän helpottaa sitä, mutta Applella ei ole ollut samanlaisia tekoälyinnovaatioita, tekoälypanostuksia kuin näillä muilla Mac 7-yhtiöillä. Ne on ennemminkin tainnut tehdä OpenAIin kanssa diilin, että tulee ostamaan tekoälyä sieltä. Ja nyt periaatteessa tämä, mitä tapahtuu, niin voi tarkoittaa sitä, että sitä voisi olla saatavilla halvemmallakin sitä tekoälyä kuin mitä ehkä aikaisemmin ajateltiin. Et siinä mielessä tämä voi olla niin kuin, etenkin Applelle jopa niin kuin nettopositiivinen asia. Nämä isommin laskeneet, ehkä Google ja Microsoft, tämä ehkä kuvastaa sitä, että kuinka paljon näiden yhtiöiden se ajateltu kilpailuetu luhistui ton uuden DeepSeekin mallin myötä. Eli nämä on ollut ehkä pisimmällä siellä niin kuin omien mallien kehityksessä ja sitä kautta niin kuin se negatiivinen vaikutus on näihin suurempi. Toki niin kuin näkyy tämä Googlenkin liike, niin tämä ei tässä niin kuin kovin paljon tässä kurssigraafilla edes näy, että ei nämä ole kovin isoja liikkeitä verrattuna esim. Tuohon Nvidiaan. Microsoftilla sama juttu. Toki tämä osake ei ole ollut ihan niin vahva, mutta tämäkin vähän yli 2% tiputus, niin aika normaali päivä oikeastaan Microsoftille. Siellä Microsoftillahan on OpenAIsta isompaa steikkiä ja voi ajatella, että jos OpenAI olisi listattu yhtiö, niin sen osakekurssi olisi eilen tippunut varmaan 40% tai jotain vastaavaa, kun saadaan tämmöinen täysin avoimen lähdekoodin malli, jota jaetaan ilmaiseksi sitten kaikille. Niin se niin kuin osittain selittää näiden reaktioon. Amazon esimerkkinä ei ole taas niin riippuvainen omasta mallistaan. Hekin vasta vähän aikaa sitten esitteli oman tekoälymallinsa, jonka nimi taitaa olla Nova, mutta se ei taas tähän niin kuin Amazonin valuaatioon juuri vaikuta. Eli sielläkin saatiin selkeä gap down, monta prossaa, mutta Amazonin osake päätti itse asiassa piirun verran plussan puolelle. Tässä näkyy se, että sitä ei niin kuin ajatella, että se kilpailuetu olisi minnekään murennut tämän uutisen myötä. Jotta päästään jouhevasti keskustelussa eteenpäin, niin hyvä, että kaikki ollaan samalla sivulla siitä, että mitä termistöä tässä käytetään ja missä vaiheessa erilaiset nämä AI-mallit oikeastaan on nyt tässä ajan hetkessä, niin haluatko Jukka lähteä tästä, sä oot hieno kaavio meille tehnyt, että mitä kaikki erilaisia malleja meillä on ja mitä kaikkea ne oikeastaan tekee? Joo, tosiaankin tämä on varmaan nyt monelle vielä pikkasen niin kuin pimennossa, että miten tässä tekoälykehityksessä ollaan etenemässä. Mä ajattelin, että jos käydään pikkasen niin kuin perusteita läpi ennen kuin mennään tuonne noihin varsinaisiin malleihin ja siihen, mitä oikein tapahtui, niin perusteet käytännössä siinä, että nyt kun ollaan tässä generatiivisen tekoälyn ajassa, ja se, mistä tällä hetkellä kaikista eniten puhutaan, on nämä suuret kielimallit, eli LLM:t, niin sieltä löytyy kahden tyyppisiä erilaisia malleja. Eli meillä on näitä suljettuja malleja, kuten ChatGPT tai Googlen Gemini tai Anthropicin Claude. Ja tarkoittaa sitä, että kukaan ei näe niiden lähdekoodia ja ne pyörii jossain näiden omilla palvelimilla ja näin edespäin. Sitten meillä on avoimia malleja, kuten vaikka Metan, eli Facebookin lanseeraama Llama-malli, joka tarkoittaa sitä, että jokainen voi ladata se vaikka omalle koneelleen, jatkojalostaa sitä, pyörittää sitä omalla koneella, palvelimella, missä vaan. Eli käytännössä niin kun, noi on niin kun ne erilaiset mallityypit. Ja meillä on iso kilpailu tällä hetkellä sitten näiden kahden maan välillä.
eli jenkit ja Kiina, että kumpi ratkaisee tuommoisen kehittyneen tekoälyn ensimmäisenä. Ja ollaan ajateltu, että jenkit on semmoinen vuoden 2 edellä, mutta tämä viimeisen 6 kuukauden kehitys selkeästi näyttää, että tämä kisa on paljon tasaväkisempi. Ja Kiinasta on tullut nyt etenkin oikeastaan viimeisen kuukauden aikana todella merkittäviä ilmoituksia ja julkistuksia näistä erilaisista malleista. Eli siellä on samaan tyyppiin suljettuja malleja, eli vaikka ByteDance justiinsa viimeisen parin viikon aikana toi kilpailevan mallin, ja ByteDancehän on tuon TikTokin emoyhtiö. Sitten avoimia malleja, joista DeepSeek on tämä kaikista puhutuin tällä hetkellä. Siellä on muitakin avoimia malleja, joita on tullut ihan viimeisen viikonkin aikana. Eli siellä on semmoinen kuin Kimi K1.5 ja esimerkiksi Alibabalta tuli taas eilen semmoinen kuin Qwen. Niin hyvin mielenkiintoisia julkistuksia ja kovaa tahtia tuntuu tulevan koko ajan uusia ominaisuuksia. Ja DeepSeekistäkin tuli aikaisemmin jo ensimmäisiä versioita on tullut viime vuoden puolella. Sieltä tuli V3 tuossa joulukuussa ja nyt tämä ehkä suurimman mullistuksen ja eniten keskustelua aiheuttanut malli R1 julkistettiin sitten viime viikolla. Ja tämä on tämä kielimallien porukka, eli tämä perustuu käytännössä siihen, että nämä tuottaa tekstiä. Generatiivinen tekoäly tuottaa tekstiä. Sitten meillä on näitä muita generatiivisia tekoälyjä, eli kuvaa, ääntä, videota, näitä erilaisia DALL-E, Midjourney ja Runway esimerkiksi tuolta videotuotannon puolelta. Ja nämä tuottaa sitten tämmöistä audiovisuaalista kontenttia, kun taas sitten täällä toisessa päässä ikään kuin tuolta suurista kielimalleista on nämä pienet kielimallit. Näitä meillä on ehkä vielä nähty niin paljon, mutta nämäkin tulee tässä jatkossa yleistymään sitä mukaan, kun mennään oikeasti sinne ikään kuin tekoälyn applikaation layerille, eli sulle ja mulle tulee käyttöön erilaisia tekoälysovelluksia, ja jotta ne voi joko pyöriä joko ihan puhelimella tai niin, että ne pyörii edullisesti, niin ne on ehkä niin kuin spesialisoitunut johonkin tiettyyn käyttötarkoitukseen. Eli tässä tapauksessa se on pienempiä kielimalleja, niiden treenaaminen, kouluttaminen on paljon edullisempaa, sekä niiden käyttäminen on edullisempaa, mutta ne palvelee ehkä niin kuin rajatumpaa tarkoitusta. Ja tämä on niin kuin yksi mielenkiintoinen osa tästä tekoälykehityksestä, missä niin kuin voi etsiä niitä tulevia voittajia tällä hetkellä. Koska nyt kun aletaan pikkuhiljaa ikään kuin ratkaisemaan tätä suurien kielimallien kokonaisuutta, niin voidaan alkaa niidenkin pohjalle ja niistä niin kuin ikään kuin pienentämään niitä kielimalleja, jolloin päästään niihin todellisiin applikaatioihin tuolla pienien kielimallien puolella. No tämä generatiivinen tekoäly, kun oli yksi tekoälyn taso ja Jensen Huang, NVIDIan toimari, niin hän juuri esitteli ikään kuin näitä erilaisia tasoja tässä koko tekoälykehityksessä, niin seuraavahan oli sitten se agenttinen tekoäly, niin mitäs kaikkea sieltä löytyy tällä hetkellä? Joo, eli tosiaan nuo agenttipoiset tekoälyt on tuollaisia järjestelmiä, jossa tekoäly toimii sit autonomisena agenttina. Eli se pystyy itsenäisesti toimimaan ja ikään kuin havaitsemaan, asettamaan tavoitteita, määrittelemään tehtäviä, laatimaan suunnitelmaa, toteuttamaan niitä toimenpiteitä, arvioimaan tuloksia ja vielä oppimaan sitten palautesilmukan kanssa, jotta sitä mallia voi entisestään kehittää. Ja tämä on varmasti niin kuin yksi niistä tämän vuoden isoista jutuista tekoälyssä. Tästä ollaan nähty jonkunlaisia ikään kuin pieniä raakaversioita aikaisemmin, mutta ehkä isoin julkistus tähän mennessä oli just viime viikolla. Eli OpenAI julkisti OpenAI-operaattorin, joka käytännössä on tämmöinen AI-agentti, jolle voi antaa tehtäviä ja se toteuttaa niitä sun koneen kautta. Eli periaatteessa avaa nettiselaimen ja menee verkkokauppoihin tilaamaan vaikka kauppaostoksia sulle sun antaman ohjeen mukaan, tai sä voit ottaa vaikka kuvan ostoslistasta ja se menee lisäämään ne tuotteet kauppaan. Siinä periaatteessa pyörii sivussa semmoinen palkki, mihin se listaa koko ajan näitä eri steppejä siinä. Eli se toteuttaa periaatteessa niin kuin tietyn listan mukaan niitä toimenpiteitä, ja sitten kun se on valmis, niin se antaa sulle niin kuin feedbackia, että tuu jeesimään vaikka, eli se ei lähde vielä tässä vaiheessa vaikka täyttämään sitten sun luottokortin tietoja, vaikka siihenkin se periaatteessa niin kuin pystyisi, mutta siellä on jotain tämmöisiä toimenpiteitä, mitä sen ei anneta vielä lähteä tekemään, kun nämä on vielä kehitysvaiheessa osittain. Mutta tuohon on, niin kuin, ollaan niin kuin menossa tänä vuonna, ja toi on yksi esimerkki semmoisesta agenttipohjaisesta tekoälystä. Ne voi toki olla myös muunlaisia agentteja, eli se ei välttämättä tarvitse sitä, että se ohjaa sun tietokone
tietokonetta, vaan että se tekee siellä taustalla useita prosesseja, joissa se joutuu miettimään, että mikä se seuraava steppi on ja suunnittelemaan niitä, valitsemaan parhaan vaihtoehdon sieltä ja toteuttamaan se. Joku tämmöinen esimerkki voisi olla vaikka joku markkinointibotti, jossa sille tietyt ohjeet annetaan ja se lähtee toteuttamaan sitä markkinointikampanjan suunnittelua ja näitä erilaisia vaikka kuvamuotoja siellä eri sosiaalisiin medioihin ja sitten se osaa itse käydä asettamassa niihin erilaisiin palveluihin sosiaalisessa mediassa ne oikeaan formaattiin sopivat kuvat, tekstit ja muut ja tulla vaikka takaisin sulle ja sanoa, että varmista vielä, että nämä kaikki on oikein ennen kuin painetaan sen nappulaa. Eli nämä pystyy tekemään tämmöisiä hyvin monipuolisia tehtäviä, jatkuvia tehtäviä täysin autonomisesti. Eli tässä ollaan niin kuin ison murroksen edessä, jos vertaa vaan tuonne suuriin kielimalleihin, jotka periaatteessa palauttaa vaan sulle vastauksia. No, tämä agenttinen taso, niin tämä alkaa olla jo oikeasti semmoinen, mikä voisi tarjotakin jonkinnäköistä tuottavuusloikkaa. Ei sillä, etteikö tuo generatiivinenkin tekoäly tarjoaisi jotain loikkaa, mutta tämä agenttinen, niin tästä vasta se loikka syntyykin. Mutta sitten on vielä se kolmas taso tästä eteenpäin, eli fyysinen tekoäly. Kaikki tämä tämmöinen autonominen ajaminen ja erilaiset robotit. Kyllä, ja periaatteessa tämä rakentaa näiden aikaisempien tasojen päälle. Eli nämä robotit, autot ja muutkin on osittain tämmöisiä agenttipohjaisia tekoälyjä, mutta sitten tuodaan vielä tänne reaalimaailmaan. Eli ne oikeasti havainnoi ympäristöä, ymmärtää sitä ja toimii sitten siellä näiden ohjeiden mukaisesti. Samaan tyyliin kuin agenttiset tekoälyt. Ja näitä voi olla esimerkiksi tosiaankin robotteja, niin kuin Teslan Optimus, tai autoja, niin kuin Googlen Waymon autot kulkee tuolla San Franciscossa ja muualla jo tänäkin päivänä. Tai sitten voi olla vaikka droneja, jotka tekee kotiinkuljetuksia. Tässä kun meillä on nämä 3 erilaista tekoälyn tasoa, niin niitähän oli vielä lisää, eikö vaan? Kyllä, eli sitten mennään sinne Terminaattori-luokan tekoälyyn, eli AGI:hin, Artificial General Intelligence, eli yleinen tekoäly tai vahva tekoäly, mikä se termi suomeksi onkaan. Tämä on niin kuin sen tyyppinen tekoäly sitten, että tämä tietää kaikesta kaiken, tämä osaa toimia multimodaalisti, eli tekstillä, audiolla, kuvina, se ymmärtää, kun sä juttelet sille, se tietää vastauksen kaikkeen, se kehittää itseään ja on periaatteessa sitten viisaampi kuin kukaan ihminen yksinään. Tämä on vissiin se, mitä sitten Eurooppa pelkää, koska hehän on reguloineet nyt jo sillain, että toi OpenAI, se tämmöinen agenttipohjainen tekoäly, niin sitä ei nyt ilmeisesti ainakaan vielä ole saatavilla Euroopassa tai ainoastaan Jenkeissä. Kyllä, eli tällä hetkellä näitä edistyneimpiä saatavilla olevia, muille käytössä olevia tekoälytyökaluja ei ole eurooppalaisten käytössä, koska EU. Valitettavasti näin. Ja tosiaan tämä AGIstakin löytyy sitten vielä niin kuin korkeampaa tasoa, eli puhutaan semmoisesta superintelligence-tasosta, niin se on sitten seuraava, mutta tämä on niin kuin se, mikä tällä hetkellä on tähtäimessä. Ja moni myös näki, että tämä DeepSeekin läpimurto ja muun muassa se, että on avointa lähdekoodia, niin tämä edistää ja nopeuttaa sitä matkaa tänne AGI-puoleen. Eli OpenAI:n Sam Altmanhan on puhunut siitä, että tämä on ihan muutaman vuoden päässä, että me ollaan täällä AGI-tasolla, ja monet muut asiantuntijat on myös sitä mieltä, että ollaan tosi lähellä, ehkä niin kuin alle 5 vuoden päässä ainakin tuolta tasolta. Pelottavaa osittain, mutta se tuottavuusloikka, mikä tässä niin kuin tullaan tekemään matkalla sinne jo, niin sehän on aivan valtava. Joo, onhan tämä nyt siistiä. Se onhan tämä niinku todella iso juttu. Se on vaan hauskaa, että miten Sam Altmankin, niin miten siitä on nyt tehty avoimesta lähdekoodista nyt kumminkin sit suljettu. Että he haluaa jonkinnäköisen etumatkan sitten ottaa kilpailijoihin nähden. Se on just näin. Ja vielä kun ollaan tällä slaidilla, niin yksi tämmöinen lisähuomio tähän. Eli meillä on nämä suuret kielimallit, niin tähänkin löytyy vielä tämmöinen vähän kehittyneempi muoto. Eli puhutaan AI-mallista, jolla on tämmöisiä reasoning ominaisuuksia, eli mikä se suomeksi onkaan, että se on niin kuin päättely, ajattelu, ehkä niin kuin miettiminen on mun mielestä aika hyvä tapa kuvata sitä, eli jos katsoo nyt tuon DeepSeekin uusinta mallia R1, niin se pystyy miettimään, ja se on ainoa malli, joka tällä hetkellä myös kertoo sen oman miettimispolkunsa, eli se periaatteessa printtaa sen ulos ja näyttää, että kuinka se miettii ennen kuin se päätyy siihenkin lopputulokseen. OpenAI:n se kehittynein malli, tällä hetkellä O1, mikä on saatavilla, niin se kanssa miettii, mutta se ei näytä, miten se miettii. Se printtaa pelkästään sen vastauksensa. Ja se on aika mielenkiintoisen näköistä, että kuinka se miettiminen siellä tapahtuu, ja se ehkä niin kuin avaa myös ihmiselle paremmin sitä, että kuinka se malli päätyy semmoiseen, ja osittain tuntuu myös niin kuin inhimillisemmältä. Ja mitä siinä tapahtuu on just se, että se ei vaan palauta
nopeasti kielimallin vastausta, vaan se miettii erilaisia vaihtoehtoja ja palauttaa niistä parhaan. Tämä parantaa huomattavasti näiden vastausten laatua ja se myös poistaa sitä alkuperäistä ongelmaa niistä hallusinaatioista. Eli kun nämä mallit periaatteessa teknisesti, jos mietitään, niin ne ennustaa sitä seuraavaa tokenia. Ja tämä tokenkaan ei ole kirjain eikä se ole sana, vaan se on näissä uusissa kielimalleissa niin kuin sanan osa. Eli vaikka sana unbelievable on 3 eri tokenia, unbelievable. Ja kun niin kuin se lähtee jossain vaiheessa niin kuin väärälle radalle, niin sitä on vaikea enää niin kuin tämän kielimallinkaan kääntää oikeaan suuntaan. Sen takia sieltä tulee niitä asioita, jotka saattaa kuulostaa ihan hassulta, jotka niin kuin käyttäjä näkee, että on ihan vääriä. Mutta sitten kun mennään tähän niin kuin päättelymalliin, niin kun se malli katsoo näitä omia vastauksiaan, niin se toteaa, että nämä ei niin kuin ole järkeviä ja se osaa valita sieltä sen parhaan vastauksen, missä ei ole näitä hallusinaatioita sitten enää ollenkaan. Eli se selkeästi parantaa näiden mallien tehokkuutta sitten. Ja se on niin kuin sama täällä suurten kielimallien puolella, mutta myös täällä niin kuin agenttipohjaisessa tekoälyssä. Eli sielläkin on periaatteessa perusleijeri, mutta myös sitten tämmöinen niin kuin miettivä leijeri. Ja otetaan tähän väliin vielä tämmöinen esimerkki siitä, että miten tuo DeepSeek ajattelee. Tämä oli hauska, tämä tuli eilen vastaan, kun katselin erilaisia demoja tästä. Eli periaatteessa tässä käyttäjä pyytää DeepSeekia valitsemaan yhden luvun 100 väliltä ja semmoisen, että sitä olisi vähän haastavampaa arvata. Ja tässä näkyy, että miten se DeepSeek lähtee ajattelemaan sitten. Että ei kannata varmaan valita lukua 50, että se on vähän liian selkeä, kun se on siinä välissä, eikä 5, 10 tai tämmöisiä helppoja lukuja. Sitten se rupeaa miettimään alkulukuja ja ensimmäiseksi se miettii, että okei, olisiko 67, se ei ole liian korkea eikä liian matala, tai 73. Että ne on jo vähän epätavallisempia lukuja. Että mennään 73 kanssa. Ja sitten monipuolisen ajatteluketjun kautta se pallottelee erilaisia lukuja, mitkä olisi parhaita tähän tarkoitukseen. Ja tässä ei edes näy tätä koko keskustelua käytännössä, minkä se käy itsekseen, että mihin lukuun se päätyy. Mutta tässä niin saa hyvän kuvan siitä, että se käy läpi erilaisia vaihtoehtoja, mitkä sopisi parhaiten tähän tarkoitukseen. Ja se perustelee niitä niin kuin monelta eri kantilta. Ja sitten sen jälkeen vasta se palauttaa sen ikään kuin lyhyen vastauksen sille käyttäjälle. Okei, eli tämä DeepSeek ainakin sylkee vähän erilaista tavaraa ulos kuin mitä ehkä sellainen harjaantunut ChatGPT-käyttäjä on tottunut saamaan, kun täältä tulee tämmöinen tosi monipuolinen ajatusketju myös sen vastauksen lisäksi, niin onko tämä DeepSeek nyt sitten oikeasti jotenkin parempi kuin ChatGPT vai onko tämä sillä, että tähän on lisätty ikään kuin höttöä paljon päälle? No nyt kun sä sanoit ChatGPT, niin sä puhut siitä GPT-4, mikä siellä pyörii tällä hetkellä, niin tämä on paljon parempi kuin se. Eli se OpenAIn, se kehittynein päättelevä malli, joka on O1 nimeltään sitten, mikä on sitten taas siellä plus- ja pro-tasojen käyttäjille varattu pelkästään, niin se on niin kuin lähellä tätä, mutta itse asiassa tämä DeepSeekin malli tämmöisissä benchmarkeissa, mitä tuolla tekoälyyhteisössä käytetään, niin voittaa monessa tämmöisessä benchmarkissa ton OpenAI-mallin, mutta niin kuin kokonaisuutena ne on aika samalla tasolla, mutta käytännössä voidaan sanoa, että tämä on parhaita tämmöisiä malleja. Ja mikä tekee tästä niin kuin oman kaltaisen on nimenomaan se, että tämä on avoimen lähdekoodin malli. Tämä on kaikille saatavilla, jokainen voi ladata sen vaikka omalle koneelleen ja etenkin sitten tästä mallista tämmöisiä pyöräytettyjä kevyempiä versioita voi pyörittää vaikka ihan tavallisella läppärillä. Tai sitten jos niin kuin investoi pikkasen laskentatehoon, niin semmoisella muutaman tonnin investoinnilla pystyy pyörittämään ihan sitä kaikista suurintakin mallia, joka antaa näitä parhaita lopputuloksia. Eli kyseessä ei ole siis niin, että DeepSeek olisi jotenkin tosi ylivoimainen verrattuna ChatGPT:hen, mutta sitten jos verrataan just näitä niin kuin ilmaisia malleja, niin siinä DeepSeek on edellä, koska he pystyy tarjoamaan nyt ilmaiseksi sitä samaa, mitä ChatGPT tarjoaa nyt sitten maksumuurin takaa. Joo, tuossa olet oikein siinä, että mallin vastauksien tasolta ollaan samalla tasolla, mutta se, missä se DeepSeekin erinomaisuus nousee esiin, on sitten taas, kuinka paljon se vie tehoa käydessään, eli luodessaan näitä vastauksia, niin se on taas niin kuin aivan eri tasolla kuin nämä OpenAI-mallit. Eli ehkä eniten on ollut puhetta siitä, että kuinka paljon tehoa siihen sen mallin kouluttamiseen on käytetty. Siitä on niin kuin esitetty erilaisia teorioita, kritiikkiä ja salaliittoteorioita. Se luku, minkä
DeepSeek on itse sanonut, on se, että se maksoi noin 6 miljoonaa se mallin kehittäminen. Ei siis se koko projekti ja mitä ennen sitä on tehty, vaan pelkästään se kehitysosuus siitä. Eli se, mitä DeepSeek on sanonut, on se, että se koulutusosuus, pelkästään se maksoi 6 miljoonaa. Ja tätäkin voi niinku kyseenalaistaa, koska tämä on ainoa asia, mitä ei pystytä niinku verifioimaan tässä vaiheessa. Se, mitä DeepSeek tämän mallin julkituomisen yhteydessä teki, niin hehän on julkistanut tämmöisen niin kuin tieteellisen akateemisen paperin siinä mukana, jossa on kertonut aika avoimesti, että mitä ne on ne uudet algoritmit tai uudet arkkitehtuurit, mitä siellä on käytetty. Ja siellä on niin kuin oikeasti mullistuksia siinä mielessä, että tämä tekoälyyhteisö, joka näitä nyt on tutkinut tässä viimeisen viikon aikana, niin tuntuu olevan aika yksimielinen siitä, että täällä on todella suuria parannuksia verrattuna näihin länsimaalaisiin malleihin. Ja nämä parannukset on sen tyyppisiä, että voi olettaa niiden merkittävästi vähentämään myös niitä koulutuksen kustannuksia ja tehoja, mitä siihen vaaditaan. Se, mikä me tiedetään jo täysin varmuudella, on se, että kuinka paljon nämä vaatii tehoja silloin, kun nämä palauttaa näitä vastauksia, eli niin sanottu inference. Mä en tiedä, mikä sana se on suomeksi, mutta voidaan puhua suomeksi siitä sanalla inferenssi. Eli se on jo varmuudella super paljon edullisempi käyttää, mikä tosiaan tarkoittaa sitä, että kun mietitään sitä ikään kuin high-end laskentatehoa, mitä vaikka Nvidia on myynyt tällä hetkellä, niin ollaan ajateltu tähän asti, että oikeastaan millään muulla niitä ei pysty kouluttamaan tai ajamaan kovalla teholla kuin noilla Nvidian kaikista uusimmilla chipeillä. Ja tämä muuttaa sitä ajattelua melkoisesti. Ja niin kuin toi Gavin Baker tuossa sanoo, niin tämä niin kuin missään maailmassa tämä uutinen voi olla hyvä näiden CAPEXien, eli näiden tekoäly- ja laskentateho-investointien näkökulmasta. Eli ne yhtiöt, jotka on riippuvaisia näistä tekoälyinvestoinneista, niin on selkeitä kärsijöitä tässä, etenkin lyhyellä aikavälillä. Ja niin kuin eilen moni nosti esiin, niin käytännössä se, että tämä tulee paljon halvemmaksi, niin sehän lisää näiden käyttöä. Totta kai se lisää, mutta tämä on niin kertaluokkaa suuri tämä pudotus siinä laskentatehon tarpeessa, mitä tämä DeepSeek todistaa, että myöskään se kysynnän kasvu ei korvaa sitä sen laskentatehon tippunutta kysyntää siinä välissä. Ja koska näitä malleja pystyy myös tuomaan niin kuin omalle paljon edullisemmalle hardwarelle, niin se muuttaa pikkasen sitä dynamiikkaa siinä, kun aikaisemmin ollaan kuviteltu, että vaan näillä kaikista parhailla pystytään näitä pyörittämään. Ja niissähän on nimenomaan Nvidia ollut täyttä premium-hinnoittelua ja niin kuin ison premium on joutunut maksamaan siitä, että on saanut ostaa näitä parhaita chippejä. Eli siellähän ne marginaalit Nvidialla menee käytännössä jossain 90%. Ja nyt puhutaan siis niin kuin hardwaresta, jolla mikään yhtiö ikinä ei ole niin kuin tuossa mittakaavassa myynyt 90% marginaaleilla noita tuotteita. Eli se on niin kuin jossain määrin selvää, että niiden marginaalien on pakko tulla alaspäin tämän kehityksen myötä, koska nyt pystytään paljon niin kuin vähempitehoisillakin laitteilla pyörittämään samankaltaisia malleja. Ja se, mitä uskon tässä käyvän, on nimenomaan se, että kun DeepSeek on kertonut, että mistä näitä tehokkuushyötyjä löytyy, niin myös nämä länsimaiset yhtiöt pystyvät näitä samoja tehokkuushyötyjä nyt seuraavien kuukausien aikana tuomaan näihin omiin malleihinsa, jolloin niiden laskentateho sinä päivänä, kun ne tuodaan niihin malleihin, niin laskee. Eli käytännössä nyt se siruvalmistajaketju tässä Nvidia myöten on se, mikä ottaa varmasti kovaa turpaa. Niin kuin sanoit, niin sieltä on pakko niiden marginaaleiden tulla alas, koska on huomattu. Nyt on tavallaan paljastettu se, että hei, tämä onnistuu paljon vähemmälläkin ja halvemmallakin, niin sitten taas ne firmat, jotka sanotaan nyt just Max 7, mitkä on investoineet ihan helvetisti näihin siruihin, niin voi olla, että ne pystyy kumminkin sitten hyödyntämään niitä ostettuja erilaisia infrastrukturaalisia laitteita nyt sitten jatkossa ja monetisoimaan se, jolloin se ei välttämättä sitten viivan alle jää negatiivisena asiana, mutta Nvidian osalta niin todennäköisesti nyt tullaan aika kovaakin alastavaa, ainakin niiden marginaalien suhteen. Kyllä. Laskentatehohan tullaan tässä pidemmässä juoksussa tarvitsemaan koko ajan lisää, koska näitä malleja tulee niin paljon ja ne tulee lopulta meidän kaikkien käyttöön ja kaikki käyttää erilaisia malleja koko ajan. Tähän ei ole tällä hetkellä vielä ollenkaan. Eli laskentatehoa tullaan tarvitsemaan lisää, mutta tärkeintä tässä on niin kuin huomata se, että mitä me niin kuin projisoitiin käytännössä vielä kuukausi sitten, että kuinka paljon se laskentateho tulee olemaan silloin, kun me ollaan siellä AGI-tyyppisessä tekoälyssä, että se tulee olemaan aivan jotain massiivista, koska se ehkä niin kuin otettiin
otettiin sieltä niin kuin Nvidian sirujen kehityksestä, että kuinka paljon se uusi generaatio aina Hopperista Blackwelliin ja seuraavaksi Rubiniin tulee tehostamaan sitä laskentaa ja kuinka paljon enemmän jokaisella generaatiolla pystytään tekemään ja kuinka paljon sitä laskentatehoa tullaan sitten tarvitsemaan vaikka niin kuin OpenAI-benchmarkkina, joka käyttää todella paljon laskentatehoa. Mutta nyt kun tulee tämmöinen uusi kilpailija, joka niin kuin osoittaa sen, että muuttamalla arkkitehtuuria näitä algoritmeja pystytään saavuttamaan jo nykypäivänä niin isoja säästöjä siinä laskentatehon määrässä ja käytön energian määrässä, niin ikään kuin se ennustekäyrä, minne suuntaan oltiin menossa, niin laskee kuitenkin siitä tasolta, mitä me ajateltiin vielä viikko sitten. Et vaikka siis me tullaan niin kuin tarvitsemaan lisää laskentatehoa, niin se ei ole siinä mittaluokassa, missä me ajateltiin vielä aikaisemmin. Ja tämä on niin kuin se syy, minkä takia ne laskentatehofirmat kärsii tästä kaikista eniten tällä hetkellä. Ja se, mitä tulee noihin Mac 7-yhtiöihin, niin käytännössä, kun ne on investoinut tällä hetkellä niihin kaikista parhaisiin Nvidian laitteisiin, ne on maksanut niistä preemiohintaa, niin nekin on jonkunlaisia häviäjiä, mutta loppupeleissä ne aika nopeasti häviää niiden liiketoiminnan sisään nuo kustannukset tässä kuitenkin, että ne ei niinku ole niin suuria häviä sen takia myöskin, että tämä sataa myös niiden laariin, että jos sitä laskentatehoa ei tarvitakaan jatkossa niin paljon ja niille on niinku edullisempaa kehittää näitä malleja, käyttää näitä malleja, niin tämäkin on sitten niinku loppupeleissä positiivinen asia, vaikka ehkä niinku lyhyellä aikavälillä ollaan investoitu vähän liian hyviä laitteisia ja maksettu vähän liian isoa hintaa niistä. Eli niille siinä mielessä huono, mutta pitkässä juoksussa hyvä. Mutta sitten taas niinku kokonaisuutta ajatellen, nyt jokainen devaaja pystyy lataamaan kaikista suorituskykyisimman mallin omille laitteilleen, lähteä kehittämään sitä siitä eteenpäin. Eli tämä avaa niin kuin paljon uusia mahdollisuuksia jokaiselle globaalisti kehittää näitä tekoälymalleja. Me ollaan ehkä täällä länsimaissa totuttu vähän siihen, että kaikki mitä Kiinasta tulee, niin pitää aina sillä vähän niin kuin varauksella ottaa. Että heiltähän on tullut paljon erilaisia tällaisia julkistuksia, teknologisia läpimurtoja, mitkä sitten jälkikäteen onkin huomattu, että ne ei ehkä ollut ihan sitä, mitä luvattiin, että ne on. Mutta ilmeisesti tämän kohdalla nyt, kun on kumminkin avoimesta lähdekoodista kyse, niin siellä on kaikki nämä tietäjät ja mestarit päässyt sen niin kuin ikään kuin näpertää sinne ja katsoa, että on niin kuin ihan real deal kyseessä. Just näin. Ja esimerkiksi tämä Aravind, joka on tämmöisen jenkki Perplexity AI:n toimitusjohtaja, niin he on ottanut jo tuon DeepSeek-mallin käyttöön omilla amerikkalaisilla servereillään. Ne on modannut sitä mallia niin, että sieltä on poistettu ne kohdat, jossa se malli sensuroi Taiwaniin tai Kiinan historiaan liittyviä asioita. Ja sitä voi jokainen käyttää siellä Perplexityn kautta tällä hetkellä ilmaiseksi jenkkipalvelimilta. Ja siellä on periaatteessa niin yhtä hyvä malli kuin OpenAI:n paras malli tällä hetkellä. Jos joku on varma, niin se on varma, että tämä kilpajuoksu tämän AI:n ympärillä varmasti jatkuu vielä kovaa ja kiivaasti. Ja nyt tuolla Jenkkilän puolella niin Trumpihan ilmoitti, että he tuommoisen 500 miljardia aikoo heittääkin tähän tekoälykehitykseen. Et mielenkiintoista nähdä nyt sitten, että kun Kiinasta tulee tämä tämmöinen avoin malli, mitä voidaan ikään kuin yhteisöllisesti kehittää eteenpäin, kun taas sitten Jenkeissä, kun meillä on tämä OpenAI, mikä onkin vedetty sitten suljettujen ovien taakse, niin jos sieltä tämmöinen 500 miljardin investointi tulee, niin kumpi sitten voittaa, se semmoinen yhteisöllinen kehittäminen vai sitten tämmöinen suljettujen ovien takana tehty ison rahan kehittäminen? Todella innostuin tästä uutisesta, kun näin sen, oliko se keskiviikko vai torstai aamu viime viikolla, että nyt mennään oikeasti isosti. Nyt tulee semmoisia lukuja pöytään, että koskaan ikinä ei olla nähty niin kuin yksityiseltä puolelta tämmöistä investointia, joka tietysti alkoi herättämään kysymyksiä siinä, kun sitä alkoi tutkimaan, että mistä nämä rahat oikeasti on. Eli tuolla taustalla on periaatteessa OpenAI, ja sitten SoftBank Japanista. Ja se tietää, että OpenAIlla ei oikeastaan ole rahaa. Ne tällä hetkellä vaan menettää rahaa, ne on startuppi ja joutuu koko ajan hakemaan lisää rahaa rahoittajilta, koska se menee koko ajan Kankkulan kaivoon lisää. SoftBankilla taas on rahaa, ne investoi rahaa, mutta ei tollaisia summia missään nimessä. Niiden kaikkien aikojen isoin investointi on tuon Vision Fundin kautta 100 miljardia 80 eri yhtiöön aikoinaan. Tämä niinku herättää kysymyksiä siitä, että mistä tämä rahan oikein tulee. Tätä tietysti myös talousmedia on pohtinut tässä viimeisen viikon aikana, ja niinku Financial Times ja kaikki muut informaatiot, mitä niinku tähän mennessä on nähnyt siitä, on se, että puhutaan 15 miljardin luvusta sekä SoftBankin puolelta että OpenAIn puolelta. Tässä ilmeisesti käy niin, että SoftBank myös sijoittaa samalla OpenAIhin, mistä ne saa sen 15 miljardia, ja SoftBank sitten laittaa toiset 15 miljardia tähän yhteisyritykseen, minkä nimi on Stargate. Ja tässä on sitten niin kuin strategisia kumppaneita, ilmeisesti Oracle tuo ennemminkin sitten sinne hardwarea, sinne datakeskuksiin,
ja sitä kautta osallistuu siihen. Ainakin niin kuin, jos sinne rahaa laitetaan, niin se on aika pieni summa. Eli jos puhutaan vasta niin kuin joistain 10 miljardeista, mitä sinne uuteen yritykseen Stargateen saadaan kasattua, ilmeisesti loppu on sitten lainarahaa, ja sillä saattaa just päästä tuommoiseen 100 miljardia. Siellä on aika iso velkavippu silloinkin käytössä jo, jos se vähän yli loppusumma, se 30 miljardin päälle on velkarahaa, kukakohan sitä antaa semmoisia määriä sinne, mutta se on niinku se maksimi, miltä toi tällä hetkellä näyttää, että minkälaiseen lukuun voidaan päästä ton Stargaten kanssa. 500 miljardia on tällä hetkellä ihan haihattelu, semmoisia rahoja ei ole tällä hetkellä, eikä niistä ole tehty mitään sopimuksia. Eli siinä mielessä vähän niin kuin voi tuoda Trumplandiasta noita lukuja alaspäin saman tien, että voi jakaa ainakin 5 tuon luvun tähän mennessä. Ja toikin luku on semmoinen, että toi 100 miljardia, että se tullaan käyttämään monien vuosien aikana, noin pitkiä projekteja. Se ensimmäinen ikään kuin melkein valmiin näköinen halli, jota Sam Altman viime viikolla esitteli, niin se on semmoinen, mitä Oraclelle on aloittanut rakentamaan 1,5 vuotta sitten, ja se tulee ilmeisesti niin kuin ekaksi datakeskuksesta tähän käyttöön. Ja noin isoja infrastruktuuriprojekteja, että siinä kestää tosiaankin se yli vuosi ennen kuin se halli olisi valmiina, että sinne voidaan alkaa ostamaan niitä Nvidian laitteita. Eli siinä mielessä nämä on pitkiä projekteja ja mitään ei tule tapahtumaan kovin nopeasti tässäkään. Et ehkä niin kuin enemmän uutisankka ja tälle on sitten ehkä niin kuin vähän naureskeltukin tässä viimeisen viikon aikana, että pojilla on isot puheet, mutta vähän näyttöjä tässä vaiheessa. Ei ole kerrottu, että kuinka pitkällä aikavälillä. Tämä on vähän sama kuin aina, että hei, että kesäkunto on 2056, niin voihan se olla, että tämä on vähän samantyyppinen projekti. Että sitten 2100 tai jotain, niin sitten ollaan tuossa 500 miljardissa. Nyt jos ynnäillään tätä tämän jakson antia, niin ilmeisesti ainakin Jenkkilässä ruvetaan investoimaan hirveästi tähän alaan, mutta sitten samaan aikaan on huomattu, että hetkonen, tämä hommahan saadaan hoidettua kyllä myös halvemmalla. Niin nyt sitten mietitään taas sitä niin kuin nettovaikutusta, että miten tämä kaikki nyt oikeastaan sit vaikuttaa nimenomaan niihin laskentatehon myyjiin. Tämä on se tärkeä kysymys tässä vaiheessa. Eli tosiaan tämän lisäksi sitten vielä perjantaina Meta, Mark Zuckerberg nosti heidän CapEx-guidancea, ja se on nyt tälle vuodelle 60-65 miljardia dollaria. Tämän niin kuin perspektiivi antaa hyvin se, että vielä 2020, 5 vuotta sitten, CapExi oli Metalla 15 miljardia. Eli se on yli 4-kertaistunut sieltä muutaman vuoden takaa ja kertoo siitä, että kuinka paljon noita AI-investoinnit tällä hetkellä on. Ja näitä AI-laskentatehoinvestointeja voidaan hyvin tarkastella Nvidian kautta, koska se on se suurin hyötyjä tässä. Eli käytännössä me nähdään, että viime vuoden palkki on 130 miljardia suurin piirtein, ja tänä vuonna odotetaan, että tuohon AI:n laskentatehoon Nvidian kautta käytetään lähes 200 miljardia dollaria. Nämä on ihan valtavia summia. Kaikkien aikojen suurin CapEx-buumi on käytännössä tällä hetkellä menossa, koska on näin isoa investointeja, jolla on aikaisemmin nähty. Ja markkina ottaa nyt niin kuin ensi vuodelle sitten 240 miljardia suurin piirtein, laitettaisiin lisää tässä rahaa. Ja nämä luvut alkaa olemaan niin kuin siinä mittakaavassa, että nyt on niin kuin hyvä kyseenalaistaa tämän DeepSeek-kehityksen myötä, että onko nämä oikeasti realistisia, että tullaanko sitä rahaa lapioimaan tuollaista tahtia lisää kasvamissa määrin joka vuosi, kun nyt nähdään, että pienemmälläkin määrällä laskentatehoa saadaan merkittäviä lopputuloksia. Tällä viikolla on tosi mielenkiintoista, koska meillä on tuloskausi käynnissä. Me saadaan keskiviikkona niin Metalta kuin Microsoftilta tulos, ja sen jälkeen varmasti jokainen analyytikko on kysymässä, että miten tämä vaikuttaa teidän tulevaan CapExiin, eli laskeeko tämä nyt nähty kehitys sitä. Todennäköisesti nämä yhtiöt sanoo, että se, mihin ne on tälle vuodelle ikään kuin sitoutunut tai mitä ne on tilannut, niin se pitää. Ja voi olla, että ne ei kommentoi mitään muuta. Että ne ei lähde vielä ennustamaan sitä seuraavan vuoden, ensi vuoden 2026 CapExia, koska harvoin ne lähtee tässä vaiheessa vuotta. Ja se olisi periaatteessa se mielenkiintoinen kulma tässä nyt sijoittajille ja etenkin Nvidian sijoittajille, että mitä siitä sanotaan. Mutta voi hyvin käydä niin, että siihen ei saada vastauksia, vaan saadaan pelkästään tätä vuotta koskevia vastauksia. Joka tapauksessa, että Nvidiaan vaan tuntuu koko ajan omasta mielestäni kasautuvan lisää näitä riskejä, ja näytän tätä slidea, mitä me näytettiin silloin Nvidia-jaksossa, mutta tähän on lisätty vielä muutamia kohtia, jotka on ikään kuin uusia havaintoja siitä, että minkä takia Nvidiaan kohdistuu niin paljon riskejä. Ensinnäkin on tuo korkea arvostus, siitä puhuttiin viimeksi asema-arvoketjussa. Se ei ole siellä alkupäässä, se ei ole myöskään siellä ihan loppupäässä.
eli käytännössä on siinä keskellä ja osittain on niin kuin vähän hassuakin tähän mennessä ollut, että minkä takia se saa niin kuin suurimman kakun siitä koko sektorin menestyksestä. Ja kuten äsken sanoin, niin ne kaikista kalleimmat chipit, niin niitä myydään tällä hetkellä 90% marginaalilla, joka on täysin niin kuin ennennäkemätöntä. Ja tosiaan kun myydään pelkkää hardwarea, eli se ei tule tämmöistä jatkuvalaskutteisesta softasta se liikevaihto, niin se on vielä kummallisempaa siinä mielessä, että se jatkuisi vuodesta toiseen vielä kasvavissa määrin, että sitä rautaa tarvitaan niin paljon lisää. Ja tuo 4. pointti on uusi, ja tämä liittyy nimenomaan siihen, että NVIDIAn etumatka on ollut pääasiassa siellä mallien kehityksessä. Eli tähän mennessä on ajateltu, että ainoastaan niillä kaikista kalleimmilla pystytään kehittämään noita uusia malleja ja saamaan niin kuin niitä parhaita malleja luotua. Ja nyt tämä periaatteessa tämä DeepSeek todistaa ainakin osittain sen, että pelkästään näin ei ole ja halvemmallakin raudalla saadaan samantyyppisiä lopputuloksia. 5. pointti, puolijohdealan syklisyys. Tämä on ollut historiassa aina näin, että nähdään erilaisia syklejä. Nyt ollaan niin kuin supersyklissä menossa tällä hetkellä. Jos historia pitää paikkansa ja toistaa itseään, niin jossain vaiheessa se sykli saattaa olla toiseen suuntaan ja NVIDIAn liikevaihto ei jatkakaan vuodesta toiseen pelkästään kasvua. Yli-investoinnit ja investointien takaisinmaksu. Tämä on ehkä asia, mistä voidaan puhua tulevissa jaksossa noin niin kuin Magnificent 7 yhtiöiden näkökulmasta, kun katsotaan sitä nykyistä investointitahtia, että miten se oikeasti vaikuttaa tässä tulevina vuosina myös sinne tuloksen puolelle. Tämä oli asia, missä me ollaan aikaisemmissa jaksossa vähän viitattu jo siihen vahvaan capexiin, koska se ei näy suoraan siellä tuloksessa, koska näitä investointeja poistetaan vasta sitten sen investointien poisto-ohjelman mukaisesti useamman vuoden aikana. Ja kun tiedetään, että viime vuosi oli vasta tämä ensimmäinen superinvestointivuosi, tämä vuosi on toinen, niin se vaan niin kuin pieni osa niistä poistoista tulee kuluksi tuloslaskelmaan näiden vuosien aikana. Ja niin kuin ne jää ikään kuin odottamaan sinne taseeseen ne poistot näitä tulevia vuosia, jolloin tulee laskemaan niitä tuloksia merkittävästi sitten. Eli jos nämä yhtiöt ei kerkeä tekemään aivan mahtavia tuottoja tällä tekoälyllä tulevina vuosina, niin ne tulee niin kuin nakertamaan se tulosta sitten tulevaisuudessa, koska ne on siellä taseessa aktivoituna odottamassa sitä, että ne tulee poistoina sitten tulevina vuosina. Ja sitten meillä on ihan käytännön pullonkauloja, eli esimerkiksi nämä high bandwidth memory muistit, joita käytetään noissa tekoälychipeissä. Niiden valmistajilla ei tällä hetkellä ole kapasiteettia myöskään valmistaa niitä kovempaa. Eli ne on käytännössä tämänkin vuoden osalta jo myyty kaikki kapasiteetti, mitä niillä on valmistaa. Et siinäkin on niin kuin yksi pullonkaulo, mikä olisi voinut tulla NVIDIalle ongelmaksi, jos ne pystyisi myymään niin paljon niitä chippejä, mitä markkina odottaa tällä hetkellä. Toinen on tietysti myös se, että kuinka kovaa tahtiin datakeskuksia voidaan rakentaa. Et nyt jos me ollaan saatu täytettyä niitä olemassa olevia datakeskuksia ja saatu korvattua ehkä laitteistoa niissä, niin kun sitä uutta datakeskusta pitää rakentaa paljon että saadaan sitten sitä lisäkapasiteettia, mitä NVIDIA myy niihin, niin siinä kestää aikaa oikeasti. Ja Jenkeissäkin tilanne on se, että työvoimasta alkaa olemaan etenkin tämmöisestä niin kuin spesifistä työvoimasta siellä pulaa, eli se ei pelkästään niiden hallien rakentamista, vaan sinne pitää tehdä niin kuin kaapelointia ja kaikkea niin kuin datacenter-spesifiä asiaa, että jos niitä rakennetaan niin kovaa ja kiihtyvää tahtia tässä tulevina vuosina, niin sekin voi olla semmoinen hidaste, joka NVIDIA semmoisessa niin kuin hyvässä skenaariossa, jossa nuo tulosennusteet olisi pitämässä paikkaansa, niin saattaa hidastaa siellä. Ja viimeinen tekijä, AI-mallien kehitys, eli se, mitä nyt ollaan nähty, eli se vaatiikin paljon vähemmän laskentatehoa, mitä aikaisemmin ajateltiin. Tulevaisuudessa vaaditaan lisää laskentatehoa, mutta vaatiikin vähemmän laskentatehoa kuin mitä aikaisemmin ajateltiin. Eli se on niin kuin se iso ja tärkeä tekijä tuossa lauseessa. Tässä kannattaa ehkä huomioida myös se, että se voi olla, että sekin kehittyy entisestään. Eli loppujen lopuksi me ei tarvita jatkossa enempää, tai se laskentatehon vaatimus laskee koko ajan, mutta silti me voidaan tehdä kovempia ja kovempia tuloksia sillä puolella. Ei sillä, etteikö me tarvittaisi koko ajan enemmän laskentatehoa, koska koko ajan tämä yhteiskunta menee eteenpäin, mutta se saattaa myös se laskentatehon tarve laskea sitä mukaan, vaikka niitä tehtäisikin lisää. Tuossa mä oikeastaan voisin vähän rinnastaa tuota kehitystä siihen, mitä tuolla sähköautojen akustoissa on tapahtunut ja kuinka paljon se teknologinen kehitys on siellä myös niin kuin vähentänyt sitä energian tai dollareiden tarvetta, mitä täytyy työntää siihen, että se on niin kuin kaupallisesti kannattavaa vaikka. Eli silloin 2010-luvun alussa niin pidettiin, että sähköautot ei ikinä voi olla kannattavia,
koska se teknologia ei ole sillä tasolla, mutta se on kehittynyt niin kuin odotuksiakin nopeammin. Ja sen takia mä uskon, että se teknologinen kehitys on niin nopeata niin kuin siellä niin kuin raudan puolella, eli ne prosessorit käy entistä nopeammin ja sitten samaan aikaan ne tekoälymallit, mitkä pyörii siellä prosessoreissa, niin se arkkitehtuuri paranee, ne algoritmit paranee ja tulee niin kuin montaa eri kautta koko ajan semmoisia niin kuin isoja ikään kuin tasohyppyjä käytännössä, jotka vähentää sitä laskentatehon tarvetta merkittävästi ja myös samaan aikaan sitä energian tarvetta, missä päästään aika hyvin tähän voittajat ja häviäjät slideen, joka lähtee tuolta negatiivisimmasta liikenteeseen tämän niin kuin viimeisimmän kehityksen näkökulmasta, minkä uskon olevan energia. Eli nyt kun ollaan niin kuin mietitty sitä, että kuinka paljon sitä energiaa tullaan tarviimaan ja vähän niin kuin laskettu sen mukaan, että paljon sitä tällä hetkellä käytetään per datakeskus, niin uskon, että niin kuin ne energianäkemykset on ylimitoitettuja suhteessa siihen, että kuinka paljon oikeasti sitä tullaankaan tarvitsemaan. Ja samaan niin kuin nippuun menee myös toi high-end laskentateho, mitä nimenomaan ne NVIDIAn kaikista kalleimmat chipit tarjoaa. Eli voidaankin pärjätä vähän niin kuin tehottomammilla chipeillä tai sitten tarvitaan vähemmän chippejä lukumäärällisesti, jos käytetään niitä kaikista kalleimpia chippejä. Tuossa tulee niin kuin se näkökulma relevantiksi, että mikä on kustannustehokasta sitten sille yritykselle, joka niitä hankkii. Tällä hetkellä noita high-end chippejähän on hankittu periaatteessa hinnasta riippumatta ja melkein varmuudella niillä tehdään tappio, koska niiden elinkaari on melko lyhyt tällä hetkellä, jos niitä NVIDIA tuo aina sen uusimman generaation joka vuosi tuonne markkinoille. Eli jatkossa merkitsee enemmänkin TCO, eli Total Cost of Ownership, eli mitä niillä siruilla oikeasti saadaan tehtyä, ja sitä kautta tulee sitten niin kuin ne investointipäätökset. Se tarkoittaa sitä, että myöskin muilla siruvalmistajilla on ehkä paremmat neuvotteluvaltit tai kilpailuasemat siinä tilanteessa, että mennäänkin ennemminkin myös kulujen kautta ja katsotaan, että mitä sillä laskentateholla saadaan aikaiseksi, ei pelkästään se, että mistä sitä kalleinta laskentatehoa saadaan. No, puolijohdeyhtiöille ylipäätänsä, jotka on millään tavalla tuossa ekosysteemissä, oli ne sitten muistivalmistajia tai niin kuin näiden ei niin nopeiden sirujen valmistajia. Ja pitkässä juoksussa toi AI:n ehkä nopeampi kehitys kuitenkin tässä keskipitkällä aikavälillä voi kääntyä sitten positiivisemmaksikin asiaksi. Suljettujen AI-järjestelmien kehittäjät, ainakin lyhyellä aikavälillä negatiivinen asia niille, että tulee tämmöinen open source-järjestelmä, jossa kaikki saa periaatteessa sen niin kuin parhaan järjestelmän käyttöönsä, mitä ollaan siellä suljettujen ovien takana saatettu kehittää ja käyttää siihen paljon rahaa. Ja sitten viimeisenä kaikista suurin hyötyjä on tietysti kaikki nämä AI-softayhtiöt, AI-sovellukset, mitä kehitetään kohti sitä yleistä tekoälyä. Eli nämä softayhtiöt on suurimpia hyötyjä, koska ne tekoälyn käytön kustannukset pienenee merkittävästi, kehityskustannukset pienenee merkittävästi. Pienemmätkin yhtiöt pystyy lähtemään nyt ponnistamaan niitä omia kehityseforttejaan paljon edullisemmin ja varmasti syntyy myös semmoisia yhtiöitä, mitä ei olisi muuten edes syntynyt tässä vaiheessa. Mutta on niin kuin ehkä sijoittamisen näkökulmasta se mielenkiintoinen pointti tällä hetkellä, että mitkä ne on ne voittajat näissä yhtiöissä nyt tällä hetkellä, joille tämä on sitten positiivisin asia. Eli tästä kun ynnäilee plussat ja miinukset yhteen, niin isossa kuvassa varmasti nyt tämä DeepSeekin ulostulo tulee vaikuttaa talouteen ja osakemarkkinaan sitä kautta positiivisesti, että nyt kun resetoidaan tavallaan tämä kilpailu siinä mielessä, että totta kai suljettujen ovien takana voi tapahtua mitä vaan, mutta nyt kaikilla on vähintäänkin yhtä hyvät lähtökohdat lähteä kehittämään tätä hommaa eteenpäin ja totta kai yksittäisiä aloja, mitkä ottaa turpaan, mutta kokonaisuutena olettaisin ainakin, että talous ja yritykset tulee hyötymään tästä kehityssuunnasta. Ja siitä päästäänkin aika näppärästi nyt tuloskauteen, koska varmasti kuullaan nyt erilaisilta yrityksiltä kaiken näköistä diipadabaa ja jargonia siitä, että miten he tulee nyt hyödyntää sitten tätä tekoälykehitystä heidän liiketoiminnassaan. Tosiaan jännä tuloskausi on taas alkamassa ja tämä ensimmäinen tuloskausi tänä vuonna on aina mielenkiintoinen siitä, että useimmat yhtiöt kuitenkin avaa pikkasen näitä tämän vuoden näkymiä, toisin kuin mitä ei ole vielä viime vuonna nähty. Eli siinä mielessä ehkä niin kuin yksi vuoden tärkeimmistä tuloskausista. Ja varmaan suomalaisille myös sen takia, että tämän tuloskauden yhteydessä kuullaan, että kuinka paljon osinkoja nämä yhtiöt maksaa, jotka ei omaa liiketoimintansa pysty kasvattamaan. Hyvä. Saatiin taas
pitkä jytky-jakso tulille ja pistäkää sinne kommenttiosioon vielä erilaisia tämmöisiä AI-softayhtiö-ideoita ja vinkkejä, koska voi olla, että tässäkin on meillä tutkan alta vähän niin kuin lentänyt joitain firmoja puljui ohi, joten olisi kiva tietää ja vähän niin kuin joukkoistaa taas tätä etsimisprosessia tässä. Että jos siellä on jotain mielenkiintoisia ideoita, niin mielellään voitaisiin kyllä käydä varmaan sitten tällä TC-puolellakin läpi, että millaista tarjontaa sillä tällä hetkellä on, koska niin kuin sanoit, niin varmasti nämä erinäköiset AI-sovellukset tulee tässäkin, kun mennään ajassa eteenpäin, niin hyöty. Joo, niistä tulee vielä iso juttu kyllä, että toivottavasti katsojilla on hyviä vinkkejä kuulla mielellään. Pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen ja me nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.